Tervetuloa videolle taas. Tällä kertaa jos käytäis katsoa, mikä on koiralla hätänä tuolla ja jotain muuta pientä. Täällä näköjään auto. Toivottais saatais aikaiseksi tossa noin. Tää auto ajokuntona. Se on vihollisia, mitä menee tuolta. Tuolla on joku tehtävä tuolla. Mikä tässä oikein tuoksuu? Tässä on jotain tota ne... Jotain on jätetty. Ekaa kertaa täällä kunnolla avoimessa maastossa. Siellä on vihollisia. Vitsi, näitä partioi paljon täällä. Missä suunnassa? Mulla oli se tonne. Se on nyt ihan väärällä puolella näköjään täällä siltaa. Näköjään. You cross into the henbane. Don't trust anything you see. And sure as shit, don't believe a word that faith says. Also, steer clear of those white flowers. They seem harmless, but they will fuck your shit up. If you don't believe me, just wait until you come across some of those shambling junkies. Cult calls them angels. But they'll tear through you like shit through a goose. Täällä menee ihan sikana porukkaa ympäri se joka paikassa. Täällä joutuu väkisenkin näköjään pikku tulitaisteluja. Ja täällä käy jengi taisteleekin sitä. Tää on joku kaveri tänne. Please don't tell anyone I got caught like that. The Moonflower Trailer Park used to be a place for families. But now it's just a ruin. There's just a violent asshole playing loud. Tästä on asia. The Moonflower Trailer Park used to be a place for families, but now it's just a ruin. There's just a violent asshole playing loud music, shooting guns and lighting shit on fire. Sounds like the perfect recruit for the Cougars. Juurikin näin. Totta niin. Joo, joo, joo. Kyllä, kyllä. Give 'em hell. Siitä saas niinku parkattua kaverin mukaan. Let's take care of business. Tuu tänne kyytiin, että... Älä ammu nyt mitä. Tuu kyytiin sieltä. Hyppä kyytiin nyt. No niin, se kamera menee tuohon tykkiin vielä. Ne varmaan rupee pommittaa tässä ympärissä. Katsotaan mitä täällä. Siinä oli jotain luuttia. Siinä on mela. Mitäs näillä? Täällä. Someone's been stealing supplies from Eden's Gate out by that awful bridge. Cult can't find the thief, but I reckon they're hiding right under their nose. Getting marked can't be fun. Nyt Prepper's Stash, missäs tota ne... Toi Stash oikein on, se on 300 metriä, 400 metriä tonne. Se on tonne päin. Tän.
täällä mitään? Ei. Jos tota niin... Onks toi nyt tää koira, mikä on merkattu, niin eikö tuolla on joku Merlepriiksi tuolla? Se koira enemmän just sillä suunnalla, missä on kans toi Prepper Stash. Täytyy käydä kurkkaa sinne vaikka. Vai mikä boomeri nyt olikaan tää tehtävä tässä. Onks tää kaveri vähän väsyttää juoksemiseen täällä? Toivottavasti ei tule mitään karhua vastaan. Tai no, mä oon melkoinen kiveri, että... Tai assault rifle, että ei se nyt... Sinänsä pitäisi olla mitään suurempaa hätää. Tonne ei enää muutamasta metri. Mites tonne? Käydäs tää tsekkaa täältä. Sen jälkeen voidaan käydä tsekkaa ton koiran tilanne. Täällä on vähän jotkun helluntain messut menossa. Mites tota ne... Missä se on se stässi? Se on just tuolla alhaalla. Täällä on jotkut luotiliivit. Miks mä en saa? Body armori on täynnä. Otin jonkun puun kappaleen tästä. Handgun ammo, SMG ammo. Joo. Oikeeseen suuntaan mennään. Onks nää vihollisia? Se on näistä grapplin hukkia vielä, se on siellä käytävä nyt täällä. Tää on miten paljon näitä vihollisia? Toi ei oo vihollinen. Ups. No joo, nyt tähän meni. Osuuksista. Raiskimiseksi. Oliko se ylipäätänsä missä se stässi nyt? No, tuo tipahti joku jostain. Otteks tää kaveri sen alas? Kuoliks siellä joku? Kuoli. Missä ne räiskii? Tuo oli ylhäälläkö? Oh, se stässi on siellä. Nyt tässä ei täällä jenkkilä uskonnollisella mailla näköjään tarvii liikkukaan ilman, että aseet rupee laulaa heti. Eikö toi muuta jätkä? Noin. Siltä henki pois ja luut. Vähän kampetta siitä. Onks tässä tota niin... No siinä. Tässä on tähtää. No. Se on vähän pitkän matkan tähtää, mutta tota niin... En tiedä sitä. Onks tää sama asia? Saattapi olla. Tästä on tähtäimen kerran, että tuo ase.
Mä vaatin, että missä tässä on nyt se stash, tossakaan. Prepper Snowty. Me and my buddies raided some piggies. Piggy supplies. We hit the gear in the bridge supports. Ai ai ai, vitsi mä en saa sitä. Mulla ei oo grappling hookia tällä hetkellä. Mä oisin voinut valita se, mulla oli tossa vaihtoehtona ottaa tänne tommonen grappling hookki, mutta otin pistoolin lisää kuteen. Mä ajattelin, että mä en välttämättä tässä heti alussa tarvii grappling hookkiä, mutta tota niin... Mä olin väärässä. Niin kuin sitä monesti ihminen voi olla. Käydään tsekkaa se koiran tilanne sitten. Sakeli. Mikäs tää radio tässä on? Sakeli luutti. Ah, tää ratisee muuten vai ei siinä ollut mitään. Sen kummallisempaa. Täältä tulee nyt noita peurojakin näkee vähän. Mitä? Puuma. Mäpä nyt helvettiin puuma siitä. Onks täällä joku äijä kuolleen? En mä sitä kerkeä... En kerkeä pelastaa. Kuolleen. Kerkes. Jumalauta. Saw my life flash before me. I heard there's some guy out by the lookout tower asking people if they've got what it takes to be a real American. Jaa. Tää on muuten ikävää ase tälleen näin lähietäisyydessä. Kaks kertaa. No jatkapa nyt se puhetta. There's some guy out by the lookout tower asking people if they've got what it takes to be a real American hero. I sure as shit don't, but maybe you do. I don't believe in luck, but holy shit, I should be dead. Joo, kaksi kertaa sä olit maissa. Totta. Joo, siellä on villisi tuolla ja... Minkä takia mä nyt saa sitä koiraa sinne? Pumpkin Farm. Niinhän tässä olisi sinne joku koira tehtävä. Rainbow Truth. Hard. General Soppi olisi tuolla. Perhana. That got crazy for a sec. Mä menin se yksi waypointti jonnekin, katos. No, käydään tästä ihmettelemään, että on vähän tämmöstä sekoilua nyt ympäriinsä, mutta... Koetetaan nyt tehdä jotain. Tää on ehkä vähän tota niin, kaksipippunen juttu, että... Haluuks tolla... Tää on tää nelinkertainen tähtää vähän. Ehkä turhan pitkälle. Joku tommonen holo tai... Red Dot olisi riittänyt ihan hyvin. Eikä täällä voi olla ihan jees. Koska täällä tuntuu olevan nyt joku. Eikö noit saa merkattua muuta kuin täällä? Ups. Täällä on tota... Saarna käynnissä. Kuka täällä ampuu? Noira iski jotain. Kuka niitä kiusaa siellä? Onko siellä jotkut eläimet vai? Mikä tyyppinen meininki. Kiinnostaisi nähdä, että onko täällä enemmän porukkaa kuin noin kaksi. Mä oon täällä. No, on joku eläinkin
Onko se koira tossa just vankina? Näyttäis olevan. Sitten on tota, niin kuka täällä tekee hälärit? Toi kaveri. Putkii tätä koira häkkiä. Saakeli mitä jengiä. Tässä tää itse asiassa oli ihan hyvä. Mä sanoin, että onko täällä vielä lisää. Rukka Man's Best Friend. On täällä jossain varmasti vihollisia. Boomeri. Boomeri. Mitä kuuluu? Tin. Okay. Kannas katsoa tiiäks tänne porukkaan. Yllättäen sieltä tuli jengi heti pihaa, mutta onneksi tässä on tota, niin aseo, jossa täällä näkyy boomerista kuvia paljonkin täällä ympäristössä ja täällä on joku letter from Rai Rai. Rankkaa elämää. Jaa, jes, nauhat pyörii täällä. Vanhasta kunnon putkitelkkarista. Täällä ei mitään tota ne... Täällä ei mitään taulutelkkareita oo tarjolla. Tota. Mitäs muut täällä? Tää meidän mukava boomeri täällä. Koiran paskaa on siinä. Kyllä. Vittu, mitkä tota ne... Mikä auto... Kaunista. Musiikki kulkee, kunnon popit kulkee mukana. Mun täytyy katsoa tuolta, että tota ne... Jostain... Siinä on Carass. Tossa olisi kans General Soppi, sais vähän siitä. Gold Supply Vehicle. Tossa. Olisiko se tuhota vai? Missä se on? No, se liikkuu siellä. Mä ajattelin, että se olisi tossa paikalla. Tää kartta kun oli paikallaan, niin se... On tossa sopivasti. Mä ajattelin, että tuolla on Willis Huntley. Tässä meillä oli näitä... Päätehtäviä tässä näin. Kaikki onhan sika kaukana nää false endit ja... Ei loppupeleistä onks se mitään väliä, millä alueella näitä tehtäviä täällä tekee. Merle Briggs. Koska tuon luona nyt käydä, kun se on tossa vieressä. Laita täällä auto vähän. No. Tätä auto
Tää ei mikään maastauta näköjään. Miks tää tonne näyttää? Eiks tänne? Eiks me tänne pitänyt ajaa? No voisin sitä tänne käydä, mutta näyttää olevan. No kyllä sitä tätä reittiä kanssa ajattaa. Vähän tuntuu vetämään tonne oikealle tää auto. Ei vitsi, mä otin vähän tuon aseen tästä. Käydä pelastakaan. Sitä ärsyttävää, kun taas vaihtaa nää aseet tässä. I've been hearing crazy reports of a massacre at the Garden View Packing Facility. No matter if it's true, help is there, people need to help. Kallio pää mukaan. Pitäisikö toi musiikkivaunu jättää jonnekin? Alkaa pikkuhiljaa kyllä. Riittää jo toi uskonnollisen musiikin kuuntelu. No. Tulee sen muutenkin parkkeerattu tuohon aika hyvin. I'm in. Hit it. You can have no doubts. The cleansing will drown you. Olisiko pärillä helpompi ajattelua? Tonne. No niin. Mennään sinne sitten. Tämä on sen verran laaja peli, että se voi olla, että mä tässä jossain vaiheessa myös striimaan tätä. No joo. Se nyt ei mennyt ihan niin kuin elokuvissa tää homma. Onks täällä vihollisia? Mä kiinnostais nyt se, että onks, jääks tänne vielä jonnekin vihollisia tänne mistä. Eihän sinne, sinne näkee ammuttia. What? Fuck. Cult VIP killed. Tässä tota niin pääsee ihan kunnolla. Kunnolla tappaa porukkaa. Sitten otetaan rahaa. Missäkään se Cult VIP oli, mikä se oli näissä äijä. Tää tää rupes kyllä. Tapahtuu. The resistance is gonna save me. No, miten tän saa nyt pelastettu tästä? Anyone who doesn't confess to John gets killed and put on display as a warning to others. It's inhuman. Joo. The Peggies are desperate for people to lock up in their bunkers. Don't know why,
Don't wanna know why. Läppä helvettiin nyt siitä. You got it. Miten mä ne... I'm at the spot. Saan tän jätkä. Pelastettu. What the? No, stop. I don't want to do a baptism. Just. Ihan siihen koiriin. Täällä on joku arkadepeli. Mä olisin ihan mielelläni kyllä nyt... pelastanut ton jätkän tosta, mutta ei tätä näköjään tosta saa minnekään pois. I'm glad you can be so relaxed about this. Man, Karen, fuck, I hope you hear this. Oh, you gotta run! John's people have gone crazy, screaming about broken seals, and then something collapsing. Hey, Damp, if you find yourself running low on funds, the best way to make a quick buck is to go hunting. There's a lot of folks out there who'll pay good money for meat and skins. No siis joku ammusten myyjä ilmeisesti. Miten niin... Okay. Eikö tätä äijää niinku tarvii vapauttaa tosta? Nää niinku ihan kysymyksenä. Vähän niin ihmetyttää. Se on niinku nyt tossa noin. Pysyy siitä. I don't wanna do a baptism. No joo, ihan sama. Käydään kattelemaan vähän näitä mestoa tässä. Täällä on niin kaiken näköistä. We are all sinners. Every one of us. You, me. Sitä ei pysty näköjään. Täältä. Vähän kampetta. Jotenkin mielenkiintoinen toi yksi kaveri tuolla, kun se on siinä maassa. Ei ehkä ihan snadisti häiritse, mutta... Ei pysy näyttää. Joo. Siis täällä räiskitään. Jätkä joo. Missä ne viholliset kuoleks? Käydäs katto. Tervehtii kaveriustaa. Buddy of mine said Grace is holed up at the Lamb of God Church, sniping Peggy's. I sure hope she's got someone watching her back. Joo, Grace on Lamb of God Churchin luona sitten. We owe you big time. Näin se varmasti on. Käyttää tuon auton tosta ja lähden. Tää. Ehkä vähän häiritsevää, kun täällä joka puolella ihan hirveä räiskiminen. Kai toi ihan normaali. Elämää niin sanotusti. Mistä pääsee tästä ulkopuolelta?
Willis Huntley olisi tuolla. Hell yeah! Sitten Ranger Station. Sailor. Sen käs voinut tuhota tuolta. Tonkin saa tuolta itse asiassa, kun... Nythän mä saisin käytettyä noita... Ei. Perks. Saisin ton grappling hookin tosta. Ostettua. Jos menis vaikka tota... Ginne kattelee nyt vielä. Tää tässä vähän edestä. Miten tää auto ei puhu yhtään hanskasta sen arkisen? On ihan hirveetä sladittamista. Onko? Okay. Ihan samaa, että ajaako... No joo. Ihan samaa, että ajaako tommosella tota niin... tasaisella maalla vai tämmöisessä puskassa, niin... On vähän kiikkärä. Sit sinne. Selkeämpi homma. Ei vielä mitään hirveän järkevää olla saatu tässä aikaiseksi. Hei. Täällä näköjään soppi. Mitäköhän täällä on tota ne weapons. $7,200 $9,000 Tää on niinku Ubisoft Clubin kautta avattu. Sen sais niinku sieltä ilmeisesti otettua. Snipereita siinä niin ja... En tiedä kyllä, tekeekö tolla MP5K. Kyllä mä ehkä mieluummin... No, en tiedä. Mieluummin nyt käytän tätä vielä. Pystyy ampukki jopa vähän pitemmällä. Mitäs tässä? Siellä oli vähän tää... Rahaa. We'd all starve if it was up to the call. I don't know how to hunt your own food. If you're buying, I'm selling. Oh, kyllä mä hallitsen. Never thought this gun would get to see so much use. Switching it up! What the fuck? Oh, shit. Goddamn Peggy's are trying to take all the game from us. What's that? Mitä hän on kova? Toista on mun friendi tuot. Ottaks tuo auto? Loistavaa. Ei osu. Yritäpä nyt osu se. Tulee autolla sieltä. Watch
kovasti tuli mäkeä pitkin ylös sieltä, niin kuin ette tulla. Ei oikein toi meikäs ampuma tuoda tuonne pitemmälle nyt. Riittänyt. Mutta kivasti tuli kohden luokse sitten, sieltä ei tarvinnut huolehtia sen enempää. Onks noikin tuolla vihollisia? Ei. Siellä joku muu porukka. Mitä? Noin. Koira siitä. Ikävästi joutuu ampua näitten koiratkin. Mistä tää kultisti oli tässä kävelemässä? Se on hyvä, että on jätkä huutaa. Aina sen, että jos jostain tulee fucking coolest piece of shit. Käydäs tervehtii vähän näitä. No näin, lauleskelee täällä. Mitäs poitsuille kuuluu? Teillähän tää on ihan mukava illanviettotapa. Luutetaan aika tää näitten laukku siitä vähän lisää massia. The cults own the rail yard for as long as I can remember. I don't know what they were doing with all that metal before, but now I hear they're making cages and all kinds of shit. What the fuck? Copperhead Railroads. Just don't cross it out, can't you push John too far? He sends his chosen out in planes to punish you. Selkeä homma, otetaan tosta kavereitten mönkiä. People have tried to get away from you. Pääseks tällä ees niinku liikkuu sinne? Ui, tää itseasiassa huomattavasti parempi. No. Tälläkin näköjään taas vihollisia. Ne ei oo edellisellä kerralla vielä. Kadon. Fat. Ei jumalauta, sieltä tuli äijä. Ois pitänyt käyttää se medikitti. Tai medkitti. Joo. Ihan hyvä, että on toi friendi messissä, kun mikä on sen verran monesta suunnasta tulee tätä kaveria, että Crapple. Missäkään se on se? Tuolaksa. Nyt pääsee tästä näin. No mitä grapplihuokkia tähän tarvinnut? Find the stash. Ok, no tänne tarvii nyt sitten. Se on ihan hyvä, että mulla on tossa mukana. Eiks täällä ollut mitään luuttia? No se on täynnä noi luutet.
Joo. Siellä joku on nyt aikamoisessa tuskissaan, se näyttää olevan. Ei vitsi, tonne on vielä pitkä matka. Onkohan tää nyt ihan oikea paikka? Sitten siellä on se. Uhu. Going to a better spot. Just. Pääseekö sitä kiipeä ylös tätä? No. Toi mun kaveri ei tullut ihan. Ihan messis tänne. Mistä sitä tänne toi on toi mesta? Että... Wasn't worth it. I don't even know if they bothered looking. They just saw the missing gear. Turned on their heels, came for my family and hung them here. So I had to pass each and every one of them as they rot in order to get what I stole. Selkeä. Siitä sai vähän. Raha. Oh, hetkinen. Huhhuh. Hitto mä säikähdin. Ehkä snadisti ärsyttäviä, kun tuolta kuuluu koko ajan tää ihmeellistä huutelua tuolta. Tääs tässä on nyt sitten niinku luutattu. Siinä on koirakalenteri. Ja nyt rupes taas puuma. Puuma huutaa siellä. En mä halua tota jouskaria, se oli näköjään toi mitä se tarjosi siinä taas. Onks se taas jouskari mitä se tarjoaa? Ja mitä se on rekaana? Siinä mä hätään. Mutta ei. Pitäis nyt kattoo näitä. Joo, ei tää näköjään ole mitään muuta. Täällä on vähän vedetty pieniä viivoja niinku eri tyyppien välillä. Voi ollut pikku suunnitelma tässä mestassa jollain tossa. Muutenkin tämmönen kodikkaan näköinen selviytymismesta. Eiköhän täältä pääsee pois. En itse asiassa tiedä, mut tällä kertaa voisi vaikka lopitella tähän näin tän jakso, että totani, laittakaa taas kommenttia ja peukku, jos oli ollenkaan viihdyttävää materiaalia. Tällä kertaa tässä nyt ei ihan hirveästi totani, mitään järkevää saanut aikaiseksi. Voisi seuraavan kerran vaikka suppailee jotain, niin laittaa tää päätehtävän pätkää tossa. No nyt käytiin vaan niin sanotusti vähän perseelle ympäriinsä täällä. Mutta ei mitään. Kiitoksia seurasta ja seuraavaan kertaan meikäläisen puolesta.